Terve ystävät, tänään ollaan ulkoilemassa ja miepä laitan tästä ensimmäisenä vehkeet kuntoon, niin selitetään sitten mistä on kysymys. Siellähän on joku piirtänyt oikean kullin tuonne seinään, mutta ei auta. Semmosta se joskus on. Riisutaanpas pikkusen takkia vähemmälle, tässä voi tulla kuuma. Tämmönen vehje meillä on kädessä nytte. Kohta selitän mistä on kysymys. Päiväreissu Helsinkiin. Mulla on puhe, sillä tavoitetaan jo. Kuuli suomalainen, tekoälyn ja testauksen kanta. Vuonna 89 niin tuli semmonen aivan superleffa kuin Gleaming the Cube. En tiedä muistatko, mutta tää leffan niinku vapaamuotoinen suomennos oli siis skeittijengi. Siinä oli Christian Slater, tämä Hollywood-tähti, niin oli nuorena poikana ja skeittilaudan päällä. Skeittijengi oli toi leffa ja meitsi oli silloin jotain 9V ehkä. Taisi olla 8 ja olin saman tien täysin myyty. Toi leffa oli niin briljantti ja sitä VHS, mikä kotona oli, niin se kyllä kulutettiin niin kuin oikeasti viimeistä piirtoa myöten loppuun asti. Muistat varmaan vielä VHS-kasetit. Ei ollut DVD:tä, ei. No joo, tässä saattaa tuntea itsensä jo vähän kypsemmäksi selvästi tätä selittäessään. Toi leffahan tietenkin oli sellainen, että sitten oli pikku Antin pakko saada skeittilauta ja siitä alkoi skeittausharrastus. Eiks vaan? Skeittaamalla piti päästä kouluun, skeittaamalla piti päästä kaupunkiin ja skeitillä tietenkin hengailtiin siellä muiden skeittikavereiden kanssa rampilla. Siitä alkoi skeittausharrastus meitsillä. Tuolla se meidän ystävä pörisee, niin kuin näette. Se ottaa meistä pienen videon, kun lähdetään käymään koeajolla. Noi perfiparonit kävi koeajamassa semmosen kuin hienon 100 000 auton. Nyt tulee pikkusen edullisempi kulkuväline. Mulla on kypäräkin päässä, koska näin. Tänään on tämmöisessä testauskurun testiajossa sähköinen skeittilauta valmistelta nimeltä Boosted. Ja niiltä on tullut tämmönen pieni lauta, Boosted Mini S. Se on meillä nyt alla. Lähdetään käymään ajamassa. Unboxing-videota valitettavasti ei saatu, kun mä olin niin kiihottuneessa mielentilassa, kun se paketti saapui, että mä revin sen välittömästi auki. Olen pahoillani, mutta nyt koeajolle. Pannaan tästä vehje tulille ja lähdetään liikkeelle. Tuntuma on hämmästyttävä mukava. Tässä vain on se, että kun on tottunut lompuarilla ajelemaan aikoina, niin tämä on hieman jäykempi tietenkin, koska tämä on tämä ei siis olekaan jousta. Tulee pieniä kiviä tai tämmösiä uria tiessä, niin tämä ottaa ne vähän kovemmin. Renkaat on kuitenkin varsin iso, joten ne pienet kivet ei aiheuta mitään kolareita tai muuta. Se on sentään hyvä. Renkaat on ihanan tuntuiset ja pehmeät. Hoitaa kivet hyvin, mutta tämä dekki, siis tämä lauta itsessään, niin tämä on tosi jäykkä. Jos tuntuu, että arvostat semmoista pehmeitä lumilautamaista fiilistä, niin se longboard voi olla pikkasen parempi vaihtoehto. Taas puolestaan, jos arvostat kovasti tämmöistä kuljetettavuutta, niin silloin tämähän on aivan ylivoimainen vehje. Tämä ohjainahan on tosi näppärä ja mukavan muotoinen. Tässä on tällainen liipasin, mitä ilman, jos tota ei paina, niin tuo lautahan ei liiku yhtään mihinkään. Liipasin painetaan pohjaan, se on ikään kuin varmisti, ja sitten tässä on tämmönen rulla, mistä ees taas vääntämällä vehje liikkuu. Tämähän on tosi makee. Katsotaas, sieltä se tulee. Jei! Vähän niinku koira. Se! Tänne! Tänne lauta. Itellä pyörii sellainen kysymys tästä vehkestä mielessä, että mitä sitten kun tuo akku loppuu, niin voiko sillä ajaa? Niin voi! Tähän muuttuu periaatteessa hieman raskaaksi, mutta aika tavallisen tuntoiseksi skeittilaudaksi. Tällä pystyy siis potkuttelemaan menemään ja jossain vaiheessa kaveri kysyi, että onko tässä tommonen regeneratiivinen jarrutus, eli kun sä jarrutat sillä. Käytännössä siis kun mennään eteenpäin, niin vet liipasimen pohja ja pikkusen pakkia hellävaraisesti, niin se alkaa hiastaa. Niin lataako se akkuja alamäessä? Niin lataa, kyllä. Tässä on niinku kaikki tämmöiset sähkömoottorin ominaisuudet, mitkä on viimeisen päälle viilattuja.
Ja mikä siisteintä, niin tämmöstä 20, onko se, eikö se on prosentti, 20% nousujakin tää jaksaa vetää niin tämmöstä isoa ukkoa ylöspäin. Niin tää jaksaa kyllä hämmästyttäviä juttuja. Tällä vehkeellä huippunopeus, mitä tässä matkapuhelin sovellustessa on tämmönen appsi, minkä voi App Storesta ladata Boosted nimeltään, niin huippunopeus, mitä sillä on nyt tallentanut, näyttäisi olevan 30 kilometriä tunnissa. Aika lujaa, aika lujaa. Tässä on kolme ajomoodia. On tämmönen aloittelija ja sitten ekspertti on se hurjin ajomoodi ja sillä pääsee noin 30. Tästähän on olemassa sitten Boosted Mini X-versio, missä on sitten pitempi matka tuolle akulle luvataan, jopa 18 kilometriä. Ja lisäksi siinä on huippunopeudet varmasti jopa likeämpänä sitä 40. Se alkaa olla jo aika hengenvaarallinen meikäläisen mielestä, mutta saattaa olla, kun tällä tässä alkaa ajelleen, niin alkaa pikkuhiljaa sitten mieli muuttumaan. Alkaa tekemään mieli vähän lujempaa. No niin, jatketaanpas vielä vähän ajelua ja sitten sanotaan, että moi moi!